Tänään joutuu jakamaan tämmöisen vähän ikävämmän Porsche-tarinan. Se oli viime syksyä, kun käveleksin tuolla Rovaniemin katuja ja kujia ja sitten me katoin sieltä, että tuolla pusikossa näyttää olevan vähän joku tommonen virtaviivaisemman näköinen auto ja kävelin siitä sitten vähän lähemmäs ja huomasin, että se olikin Porsche 924. Se oli ihan sammaleen peitossa ja emme siihen nyt kun sen enempää sitten kiinnittänyt huomioon, ajattelin vaan, että jollain projekti jäänyt vähän pitkäksi. Sen verran huonossa kunnossakin se oli. Ei ainakaan itse kiinnostanut ruveta sitä selvittelemään. Ja sitten no se jäi se homma vähäksi aikaa siinä ja sitten mä joskus myöhemmin kävelin siitä taas ohi ja huomasin, että hetkinen, että täällä ei ole yksi Porsche, vaan täällä on kaksi Porschea. Se toinen oli sitten 944 ja aika raffissa kunnossa sekin, mutta ei nyt ehkä ihan niin pahassa kunnossa kuin se 924. Tää ei sentään vielä kasvanut sammalta, että siinä on ilmeisesti joskus ollut jopa pressut päällä. Silloin me otin sitten kuvat niistä. Me ajattelin, että jos jaksaa rekisteritunnuksella joskus etsiä omistajaa ja pirauttaa, että mikä niiden tarina on kautta, että olisiko se mahdollisesti luopumassa niistä, niin kokeilla, että saako kumpaakaan niistä pelastettua. No aika kuluu sitten taas tässä välissä ja me nyt innostuin sitten, että perskutaan, että me kyllä kilautaan sille. Käyn katsomassa ensin, että onko ne possut vielä tallessa, siellä ne oli. Ja kilautan, että mikä niiden story ja tarina sitten oikein on. Ja me ensin vahingossa soitinkin sitten sen veljelle. Ja sen veli kertoi mulle, että on niitä joku muukin joskus kysellyt, mutta hänen veljensä ei sitten raskenista luopua, että ne kasvaa siellä korkoa vai koivuako ne siellä jo kasvaa. Ja koivua ne tosiaan taitaa kasvaa jo. Ja sitä 944, niin sitä ilmeisesti on joku jälkikasvu jossain kohtaa yrittänytkin vähän kuntoon laittaa, mutta se on siitä huolimatta sinne vielä jäänyt. Ja no tää veli kuitenkin antoi mulle sitten numeron sille oikealle omistajalle ja sitten me soitin sille se noiden possujen omistajalle, mutta se löi sitten vaan luuria korvaan. Häntä ei kiinnostanut sitten asiasta keskustella. Tää velipoika siis oli menossa käymään siellä veljensä luona ja mainitsi asiasta, että tämmönen kaveri soittelee, niin se varmaan talletti mun numeron malliin, älä vastaa. Mä laitoin sen tekstiviestiäkin tuossa vielä perään ja en ole nyt häiriköinyt sitten sen enempää. Sisällä voi olla aika mielenkiintoinen dunkkis. Ratin päällyne ja vaihekepin nahka on ihan hommessa. No aika nyt on jokunen viikko kulunut tässäkin välissä taas ja mä kävin katsomassa, että joko se kaveri olisi sitten aktivoitunut niiden kanssa, että kun me yritin kerran niitä havitella itselleni, mutta ei niille vieläkään ole mitään tapahtunut ja näyttää siltä, että ne tulee jäämään tonne
metikkö iäksi ja ajaksi. Eikä siinä, eihän sille mitään mahda. Hän ne omistaa ja jos se haluaa, että ne siellä ne mätänee, niin hän saa ne sinne mädättää. Ei siihen ole kelläkään nokkaan koputtamista. Mutta toisaalta vähän ikävä kohtalo. Hauska se edes kuulla, että mikä näiden tarina on. Minkä takia ne on niin jätetty tänne, minkä takia ne on jäänyt tänne, minkä takia se ei ole valmis niistä luopumaan, vaikka joku niistä olisi vaikka vähän valmis maksamaankin ja samalla saisi ne pois sieltä sitten tontilta. Ei pysty käsittämään. Mikä sun arvaus on, mikä tässä on? Meikän paras arvaus, että siellä on ruumis takakontissa, niin sen takia se ei niistä luovu. En minä tiedä, aivan uskomaton keissi kyllä. Ja olisiko nämä edes sun mielestä yrittämisen arvoisia pelastaa vai onko jo mennyt liian pahan kuntoon? The 944's Porsche engine is one of the most advanced ever built. It has excellent passing power. In fact, with maximum torque achieved at as low as 3,000 RPM, it offers astounding acceleration throughout the entire RPM range. One more thing about the Porsche 944, its brakes are as fast as its engine. It started life as the Volkswagen Project EA425. It was conceived as a car that would become Volkswagen's flagship model. But in the end, it was going to prove too costly to produce to become a Volkswagen. So it was inherited by Porsche and developed subsequently to become the car launched at Camargue in the south of France in 1975 as an entry-level sports car to come in under the 911 and inherit the same type of qualities. The 924 would be a car that introduced many firsts to Porsche, most notably the first front-engine production car with a water-cooled engine and then the first Porsche to be offered with an automatic gearbox. Tämmöisen tapauksen meikä törmäs. Mitä sä oot mieltä? Pitäisikö mun vielä yrittää ottaa yhteyttä siihen omistajaan vai jätetäänkö Risumies 2 nyt rauhaan ja ei häiritä miesparkaa enempää? Antaa hänen hommehuttaa Porschet sinne pihaan, jos se tekee hänet iloiseksi.